kerropa tosta sun keittiösysteemistä, mikä tänne on omin käsin tehty. Meillä on täällä jääkaappi, löytyisi tuolta. Vesipiste olisi tuolla. Sitten on niin ihana leikkuulauta, ettei sitä raskies käyttää. Papereilla oma paikkansa. Sähkökaappi. Täällä on muutama salainen nappi, mistä tapahtuu ihmeitä. Tuolta löytyy tuota harkoita, veitsiä sun muita ja tuote, hyvä hengari, säilytykset ja sulakkeita, miten kaikkia autossa tarvii olla. Ja sitten on tuota sammutintoja. Kaikki on tässä lähellä ja mä tiedän mistä ne löytyy, mutta ei kuitenkaan hyviä asiakkaita. Missä sun sänky? Tuolla. Kuinka paljon sä nukut siinä? No ensimmäisenä vuonna oli varmaan 100 yötä autossa. Tästä mä lasken sen alas ja se tulee tähän keittiön päälle. Tuotteita joutuu toki silloin siirtämään tuosta pois. Pöytä liikkuu akselinsa ympäri ja sen saa tuplattua tuosta kootaan. Mitäs tuo verhon takana? Kaikki sitä ihmettelee. Joku on siellä toinen huone, se on viitosuunnittelijaa vastaan, mutta takaovi. Olisi kiva, kun siellä olisi toinen huone. No mitäs toi sitten toimii, kun asiakas tulee sovittaa, niin miten siitä tilasta saa niin kun suljetun? Mä laitan yleensä ihan kaikki nämä ovet ja ikkunat kiinni, mutta tarvittaessa mä voin tällä verholla sitten rajoittaa myös tämän alueen erikseen, jolloin kaverit säilyvät autoon tietämättöminä, että mitä tapahtuu tuolla puolella. Ja sitten mä oon varautunut myös siihen, että asiakkaalla on pitkiä hiuksia. Ja sitten jos tarvii liivin ympäristö muuttaa, niin napataan tuosta jatkis ja sillä.